moikka! Tänään ollaankin jännä äärellä. Lähdetään hakemaan uutta kivaa projektia kotioon. Ja tässä riittää nyt ajelua tälle päivään vähäsen, mutta jutellaan tuossa matkan aikana vähän asiasta lisää. Ja sitten lopulta nähdään, että mikä ilopilleri sieltä tänään löytyy. Lähdetään ajelemaan. Seikkailu alkakaa. Ruokataukokuortissa on muuten hyviä lihapiirakoita, täältä kannattaa niitä maistaa. Nam nam. No niin, nyt aletaan olla aika lailla huudeilla jo Heinolan perämetsissä. On punainen halli. Sieltä löytyi pääsiäisen keltainen Nissan. Täytäis katsoa tarkemmin.
Päästiinpäs kotiin jo asti. Mut vaan jännänä huomiona, että vaikka ottaa avaimet pois virtalukosta, niin valot jää päälle. Samoin kuin akun merkkivalo jää palaamaan mittarissa. Siis keula. Täällä ei sentään palaa mitään. Loppumatkasta olisiko ollut noin 3 kilometriä ennen kuin käännyin tuohon kotitielle, niin oli tiellä jotain. Hirveä pamaus kuului. Mutta ei autolle onneksi nyt tullut mitään ulkoisia vaurioita. Että jotain peilistä näin lentelevä tielle, mutta pysähylinikkapysäkille katsomaan, niin ei siellä sitten mitään näkynyt kuitenkaan. Semmonen herkku. Nyt se on saatu kotiin ja huomenna päästään tutkimaan sitten, miltä se sitten näyttää ja mitä kaikkea siitä löytyy. Tokihan mä sitten speksilistan oon nähnyt ja näin, mutta on se silti kiva päästä tutkimaan. Pitää ottaa yöksi akunkenkä nyt vaan irti ja niin tässä oli Aerocatsit, joo. Akunkenkä irti ja ettei akku mene tyhjäksi.